päivää. Tervetuloa tänne Somerniemen kirkon kulmalle. YK:n julistamaa naisten päivää vietettiin ensimmäistä kertaa 8.3. vuonna 1975. Eli 46 vuotta on havahdutettu ihmisiä huomaamaan, miten tärkeää on syrjinnän poistaminen, tasa-arvon ja naisten oikeuksien edistäminen. Ihan niin monta kertaa ei Somerniemellä ole seurakunta järjestänyt naistenpäivään ohjelmaa, mutta monta ja monenlaista naisten iltaa on vietetty. Tänään olemme päässeet vierailemaan Kaari Utrion kotiin. Tervetuloa. Kiitos. Ja kysynkin, että minkälaista oli naisten elämä ja aika vanhassa maatalousyhteiskunnassa? Se on hieno ja suuri kysymys. Yleensä ihmiset, jotka nykyään elää niin uskomattomassa ylellisyydessä, kun me eletään. Siis ihmiskunta, saati tämä meidän pohjoinen peräkolkka, niin ei koskaan ole voinut nauttia semmoisesta täydellisestä ihanuudesta, jossa me nykyään käytännössä katsoen kaikki nautimme. Että tämä vanha maatalousyhteiskunta, joka meillä... siis kesti aina tuonne 1800-luvun jälkipuoliskolle, niin se toimi aivan eri ehdoilla. Ja ihmiset elivät siinä myöskin aivan eri ehdoilla. Ja meillähän helposti tulee tietenkin sellainen käsitys, että siihen aikaan oli ihmisillä aina nälkä ja oli paljon nälänhätiä, koska niistähän me luetaan historiassa ja niistä meille opetetaan. Ja aivan totta toki onkin, että oli... Ihmiset olivat suurin osa, ainakin joskus elämässään, oli hyvin nälkäisiä. Mm. Eli ensimmäinen asia oli ruoka. Mm. Ja siitä oli, se oli se, josta pula tuli helposti, koska ruokahan oli kiinni siitä, minkälaiset säät Herra antoi. Et ne yleisimmin syötävät ruuat olivat tietenkin leipä tai mahdollisesti puuro, kun oli patoja. Lanttu, papu, herne, kaali ja nauris. Nauris oli hyvin tärkeä. Ja marjoista oikeastaan niin kuin ainoa merkittävä oli puolukka, joka hyvin säilyi survottuna. Kysymyksessähän oli siis se, että miten ruoka säilyi yli talven. Ja koko kesähän oli olemassa sitä varten, että kerättiin ruokaa, että elettiin talven yli. Ja se piti jotenkin säilyä. Ja kun perunahan meillä yleistyi vasta 1800-luvun puolivälissä ja sen jälkeen, peruna säilyy hyvin, mutta nämä muut, paitsi vilja, niin eivät ole mitään hirveän hyviä säilytettäviä. No sitten lihahan oli ihan juhlaruokaa. Ja se, mistä ihmiset sitten saivat proteiinia, siis niin kuin se ylimääräinen kasvisruuan lisäksi oli kala. Että kalaahan syötiin paljon ja kalastus oli hyvin tärkeä asia. Tämä karjan hoito ja karjan hengissä pitäminen, se oli niin kuin se naisten päätyö. Siis se tavallaan niin kuin hyvin pitkälti ratkaisi sen, että miten tässä perhe selviää yli seuraavan talven, koska tarvittiin se karjan lanta ihan ehdottomasti. Ja tästä saatiin sitten noin 20 kiloa voita, joka oli aarre. Siis voitahan myytiin. Se oli oikeastaan se ainoa, jolla voitiin saada rahaa huusholliin. Kun elettiin luontaistaloudessa, niin voi oli se, jota voitiin myydä. Ja se oli myöskin veroparseli. Eli verottaja kantoi osan siitä voista. No 20 kiloa ei nyt ole hirveän paljon. Siis vuoden tuotto, lehmävuoden tuotto. Ja se oli hyvä tuotto. Semmoinen normaalimpi tuotto oli semmoinen noin 12-15 kiloa. Että ei se paljon ollut tämän elukkapadan tuotannoksi, mutta kuten sanottu, se ei ollut se tärkein juttu, vaan se oli se lanta. No maitoa sinänsä, maitoahan annettiin sitten vain vasikoille ja pienille lapsille, ettei maitoa ei kukaan muu juonut, mutta sitten voita kirnutessa, niin sivutuotehan on piimä, että ihmisethän joivat sitten piimää kyllä tämä voi oli sikälikin merkittävää, että se oli niin kuin se naisen se,
itsenäisyyden tavallaan tuotto, kuinka paljon hän tuot, koska miehet eivät hoitaneet karjaa, jos ei ollut aivan pakko. No kun naiset tuotti tämän voin, niin saiko he itse pitää sen rahan ja mihin he sen voin myi? Mitä sille voille kävi? No siis missään tapauksessa he itse eivät saaneet pitää tätä rahaa, koska normaalia oli se, että isäntä hoiti tämän myymisen. Ja se saatettiin myydä kartanoihin, mutta myöskin kaupunkeihin. Turkuun ja rannikon kaupunkeihin ja meidän vähin sisämaan kaupunkeihin, sitten myöskin armeijalle. Ja sitten 1800-luvulla Pietarihan oli suuri paikka, jonne tätä Itä-Suomen maatalouden tuotantoa vietiin siis oikein huikeasti. Ja sehän oli siis ikään kuin suuri nousu Itä-Suomelle silloin tämä Pietari kauppapaikkana. Mutta että muutenkin, jos ajatellaan tätä aviosuhdetta, siis avioliitothan solmittiin yleensä ikään kuin järkiperustein, että tämmöiset, nuorena voitiin laulaa kauniita rakkauslauluja ja rakastuakin, mutta että sitten kun tuli tosi paikka, eli piti avioitua, niin sitten siinä oli ihan erilaiset syyt, joiden mukaan toimittiin, jotka paljolti perustuu juuri tällä hengissä selviämisen elämänlaatuun, joka meillä pohjoisessa on vallinnut. Meillähän kuitenkin naisten avioitumisikä oli kohtalaisen myöhäinen, joka johtuu juuri siitä, että on eletty näin pohjoisessa. Että kun lain mukaan 12-vuotias tyttö oli naimakelpoinen ja 14-vuotias poika, ja näin varhain ei kuitenkaan menty. Avioliitto voitiin sopia, mutta naimisiin ei menty. Tämä johtui pitkälti siitä, että näissä pohjoisissa oloissa ja tällä hyvin heikolla ruokavaliolla, niin tytön kuukautiset alkoi yleensä vasta joskus 16-17-vuotiaina. No sitä ennen ei paljon kannattanut mennä naimisiin, kun ei ollut lapsista toivoa ollenkaan. Että sikäli se on aika paljon myöhäisempi kuin mikä on Etelä-Euroopan naisten avioitumisikä. Ja tämä avioitumisikä, niin sehän alkoi nousta sitten 1700-luvulta, niin että myöhäisimmillään se oli tuolla Pohjanmaalla 1800-luvulla 25 vuotta, joka on siis varsin korkea avioitumisikä. Sikäli hyvä tietenkin, että naisen asema oli aika erilainen silloin, kun verrattuna siihen, että onko hän nyt sitten 17-vuotias vai 25-vuotias. Totta kai. Avioliittoa, niin perheen tytär, kaikki tyttäret yleensä toimitettiin jonnekin sukulaisiin tai ystäviin piiaksi muutamaksi vuodeksi, usein jopa 10 vuodeksi, jopa pikkupiikana, että 7-8-vuotiaana jonnekin ensin sukulaisten taloon ja sitten sieltä ehkä vähän kauempaan taloon. Tämä oli ihan normaali systeemi, että tavallaan niin kuin lastenvaihtoa, ja sitä pidettiin hyvänä lapsille sen takia, että pelättiin, että omat vanhemmat hemmottelevat näitä lapsia. Tämä tapahtui myöskin pojille. Pojat menivät rengiksi. Eli se oli niin kuin tavallaan työharjoittelua, että opittiin eri taloissa ja sitten oli sellaisia taloja, joihin mielellään annettiin piioiksi tai rengeiksi, koska tiedettiin, että siellä on hyvä talonpito ja siellä oppii hyvin nämä maatalouden asiat hoitamaan. Ja sitten kun noin 14-vuotiaasta pialle alettiin maksaa palkkaa, sitten ei pelkkä ylöspito, vaan palkkaa, ja sitä sitten säästettiin, ja tämä piikuusaika piteni sitten jopa 10 vuoteen sillä tavalla, ja sen mukaan sitten nousi tämä avioitumisikä, koska sinä aikana sitten sekä piika että renki keräsivät itselleen tämmöisen avioitumispääoman. Ja kun he sitten menivät naimisiin, niin kummallakin oli jotain, mitä tuoda mukanansa. Se on hyvin erilainen systeemi kuin itäinen perhesysteemi, josta jo hyvin nuorena naitettiin tytöt pois ja pojat pidettiin, kun oli suurperhe saman katon alla. Että ikään kuin vaihdettiin tyttäriä ja ne saattoivat olla sitten 13-14-vuotiaita. Ja hyvin nuoria, niillä ei ollut tätä piikuusaikaa ollenkaan, joka on ikään kuin länsimaisen naisen semmoinen itsenäistymisprosessi ollut, että vaikka on ollut toisen palveluksessa, niin on ollut kuitenkin tavallaan itsenäinen ihminen, joka sitoutui vuodeksi palvelukseen ja sitten vuoden kuluttua saattoi vaihtaa työpaikkaa, jos halusi, niin,
tai jos ei tullut toimeen emännän kanssa, tai jos emäntä halusi hänet ulos, niin hänen oli sitten lähdettävä. Mutta yleensä työvoimasta oli niin kova pula, että kyllä työpaikan aina sai tällainen piika. No, on sillä lailla, että sillä lailla erinomainen tilanne on ollut Pohjolassa, että meillä maan lain mukaan jo, siis vanhan keskiaikaisen lain mukaan, tytär peri puolet siitä, minkä veli, siis tyttären osuus oli puolet siitä, minkä pojan, mutta jos oli maata perittävänä, niin tytön piti aina saada periä sitä maata. Ja tätä monessa paikkaa Etelä-Euroopassa ei ollut ollenkaan. Tyttäret eivät saaneet periä maata, mutta Pohjolassa sai. Että vaikka se olisi ollut vain niitty, niin hän toi sen taloon. Että tyttären perimä maa, se meni taas äidin perintönä hänen lapsilleen. Että siinä suhteessa naisella on ollut semmoinen niin kuin kohtuullinen osa. Ja sitten toinen asia, joka on kyllä vaikuttanut meillä naisen asemaan, on se, että Suomihan on uudisasutusaluetta, että maa on ollut lähes tyhjä ja tämä on hiljalleen täytetty. On edetty niin kuin Lounais-Suomesta kohti pohjoista ja kohti itää ja kohti koillista. Tämä Savo on asutettu 1500-luvulla. Siis virallisesti onhan siellä tietysti väkeä ollut aikaisemmin. Ja tällainen uudisasukas perhe, se oli yleensä pariskunta, kun he lähtivät sitten jollekin tämmöiselle metsätilalle, niin siellähän oli vaimo aivan välttämätön. Että sitten kun alkoi lapsia syntyä, niin oltiin semmoisessa tilanteessa, että jos oli isäntä, emäntä ja sanotaan nyt vaikka 4 lasta, jos emäntä kuoli, niin isännän piti mennä äkkiä naimisiin, koska lapsethan alkoivat kuolla sitten hyvin nopeasti perässä. Eli se vaimo oli todella välttämätön ja hänen työnsä oli siis ihan välttämätön, varsinkin kun oli sitten hyvin voimakkaasti jakautuneet nämä miesten ja naisten työt. Eikö niitä saanut sitten tehdä, että naiset ei voinut tehdä samoja kuin miehet vai? Joo, tämä oli niin kuin semmoinen hieman aaltomainen juttu sillä tavalla, että miehet eivät periaatteessa voineet tehdä naisten töitä. Heiltä olisi mennyt miehuus. Nyt on tietenkin ihan totta, että silloin kun oltiin uudisasukastiloilla jossain kaukana muualta, niin miesten oli pakko tehdä, mutta sitä ei ollut kukaan katsomassa. Mutta rintamaiden kylissä niin ei sopinut millään tavalla. Piti hommata siihen vaikka mikä ruotimummo hoitamaan naisten töitä. Sen sijaan sitten, kun oli niin paljon tiloja, varsinkin Länsi-Suomessa, joista saattaa olla, että ainoakin mies vietiin Ruotsin sotaväkeen, niin tilaluetteloissa on vaan tilaa pitää emäntä ja piika, joka tarkoitti sitä, että niiden naisten oli pakko tehdä miesten työt. Ja näin ne todella tekivät, ne pitivät, saattoi olla niin kuin sukupolvi toisensa jälkeen, että se, kun oli poika kasvanut aikuiseksi, niin jos ei ollut muita miehiä, niin sekin vietiin sitten. Siis todella tämä hirveä valitus, että ainoa mies tiloilta vietiin. Ja tämä aiheutti sen, että naiset tottuivat tekemään siis kaikenlaista työtä, että heillä naisille oli tabu oli verenvuodattaminen. Naiset eivät saaneet teurastaa, eivätkä he saaneet laskea verta. Että niitä ei saanut, sitä varten piti löytää mikä tahansa ukko jostakin tekemään tämän, mutta loput he pystyivät sitten kyllä hoitamaan. Se on veritabu. Se saattaa liittyä kuukautisiin todennäköisesti. No, joka tapauksessa sitten naisten hommiinhan kuuluisi paitsi tämä karjahoito, joka tarkoitti sitä, että kesäthän karja oli laitumella ja siellä oli sitten pikkutyttö tai poika paimenessa ja sitten kerättiin sitten illaksi kasaan ja no, nämä ei ainoat naisten hoitamat eläimet suinkaan ollut pelkkä vain tämä karja, vaan monessa talossahan sitten oli lampaita. Pidettiin ainakin jonkun verran ja kun koko vaatteiden valmistushan oli naisten työ ja nehän vaatteethan valmistettiin alusta pitäen siis miehet yleensä, mutta kyllä myös naiset keritsivät. Ja
Ja naisethan sitten tietenkin kehräsivät langan ja kutoivat kankaan, että sillä tavalla, että talvella kun oli pimeätä, niin kehrättiin, koska siinä ei tarvita hirveästi valoa ja näköä. Ja sitten keväällä kudottiin, kun alkoi olla valoa, koska siinä tarvitaan paremmin tätä näkemistä. No, senkin tuotanto oli nykyaikaan verrattuna todella onnetonta, koska yksi lammas tuotti noin 0,5 kiloa villaa vuodessa. No, siitä... no mitenkä maalta lähdettiin sitten kaupunkiin? No sitten oli tietenkin aina sellaisia tarmokkaita nuoria naisia, jotka todella halusivat kaupunkeihin ja heitä kyllä riitti aika tavalla, että täältä Someroltakin on lähdetty Turkuun aika lailla ja kaupunkilaisiksi piioiksi. Siis piiaksi kaupunkitaloihin ja se oli siis hienoa. Mm. Ja siellä oppi paljon kaikenlaista. Ja sitten saatettiin mennä naimisiin kaupunkilaisen kanssa, sanotaan nyt vaikka tuollainen 24-vuotias piika, jolla on jo kunnolliset säästöt ja kaikki, hän saattoi esimerkiksi mennä vaikka ajurin kanssa naimisiin. Sitten saattoi olla, että jos he saivat sitten lahjakkaita lapsia, niin saattoivat jopa yrittää kouluttaa poikaansa. Ensin pedagogiossa, jossa tytötkin saivat opiskella, joka on niin kuin tavallaan alakoulu, nykyajan alakoulu. Ja poika saattoi sitten jatkaa triviaalikouluun ja siitä jopa sitten Turun akatemiaan. No tytöillä ei tämmöistä jatkotietä ollut, kunnes 1840-luvulla perustettiin ensimmäiset valtion tyttökoulut. Mutta oli tämmöisiä yksityisiä tyttöopistoja tavallaan, joita joku tällainen oppinut, esimerkiksi entinen kotiopettaja tai joku tällainen Madame Pitti, jossa oli sitten joku 20-50 tyttöä, jotka kävivät. Ja sitten oli tämmöisiä kaksivuotisia, ikään kuin tällaisia yksityisiä tyttökouluja, joita käytiin yksi vuosi, käytiin aina kahteen kertaan. Et se oli itse asiassa nelivuotinen sen takia, että se opetusohjelma oli niin raskas, että pelättiin, että tytöt saavat keuhkotaudin ja eivät jaksa, eivätkä kestä. Muutakin tyttöjä pidettiin kuin fyysisesti hyvin heikkoina, ja siinä varmaan oltiin kyllä oikeassakin, koska se ravinto oli mitä oli, ja koko ajanhan oli se tubi, joka vaani siellä muiden kulkutautien lisäksi, mutta nimenomaan keuhkotauti. No, sitten kun meillä näitä alettiin perustaa näitä tyttökouluja, niin sen jälkeenhän meillä alkoi sitten naisten ikään kuin esiinmarssi, että 1800-luvulla meillä oli sitten jo valtion tyttökouluja ja sitten oli jo yhteiskoulujakin jo 1800-luvun puolivälin jälkeen perustettu ja niistä sitten tytöt saattoivat kirjoittaa ylioppilaiksi. Ja sehän oli hieno juttu, että tytöt kirjoittivat ylioppilaiksi, mutta entäs sitten? No, meillä oli kyllä työpaikkoja naisille aika varhain, voi sanoa, että meillä ensimmäiset naisten työpaikat olivat postin työpaikkoja. Mm-hmm. Ja postineidithän olivat arvostettuja, kunnioitettuja ja vähän pelättyjäkin henkilöitä. Sitten myöskin kun rautatiet tulivat, niin sitten näihin rautatien tällaisiin niin kuin konttorityöpaikkoihin. Niin naisia pääsi ja sitten kun meille tuli elinkeinovapaus 1800-luvun puolivälin jälkeen, niin sitten naiset saattoivat perustaa omia kauppojakin, esimerkiksi lyhyttavaraliikkeitä, kaikenlaista hansikasta ja muuta tällaista, että siinä alkoi semmoinen vähitellen alhaalta kasvava, se hyvin hidas prosessi, niin kuin kaikki naisten kehitys ei mene vuodelta, vaan se menee sukupolvi sukupolvelta tällä tavalla. No, meillähän kyllä yliopistossa sitten jo 1800-luvun jälkipuoliskolla niin hyvin innokkaasti esimerkiksi Tsakris Topelius, joka oli yliopiston rehtori, ajoi sitä, että naisten pitäisi päästä opiskelemaan yliopistoon. Ja sitä ajoi myöskin konsistori. Periaatteena käytettiin sitä, että on olemassa lahjakkaita naisia, jotka haluaisivat opiskella ja heistä tulisi sitten hyviä opettajia ja he kouluttaisivat muita naisia tyttökouluissa
Ja heitä kuitenkin tulisi niin vähän yliopistoon, että ei se ketään voisi haitata. Ihan. No se on musta aika merkittävää, että konsistori tätä puolsi paitsi sitten, ja myöskin valtiopäivillä, ensimmäisillä valtiopäivillä, kun tämä oli kysymyksessä, niin pappissäätykin puolsi sitä, mutta toisilla sitten enää ei. No, joka tapauksessa, niin se meni sitten läpi tämä tilanne, niin että meillä ensimmäiset naiset tulivat yliopistoon sitten 1800-luvun jälkipuoliskolla ihan, ja sitten valmistui meillä historian tohtoreita ja, tai maistereita ja lääketieteen, ja meillä oli niin innokas tämä naisten opinhalu, että meillähän oli 1900-luvun alussa Helsingin yliopistossa, tai siis keisarillisessa Aleksanterin yliopistossa yhtä paljon naisia kuin muissa Pohjoismaissa yhteensä yliopistoissa. Oho. Että se oli niin kuin todella halua. Ja sitten täytyy muistaa, että moni oli aika, ei ollut kauheasti varoja. Mm. Että ne oli suurin uhrauksin, kun vanhemmat sitten kouluttivat näitä lapsiaan. Ja sittenhän silloinhan täytyi aina anoa eri vapautta sukupuolestaan saadakseen opiskella yliopistossa. No, se jätettiin 1900-luvun alussa pois. Ja sitten naisethan pääsivät sitten valtion palvelukseen. Nämä valtion tehtävät, siis lähinnä konttoristitehtävät, niin ne on olleet hyvin merkityksellisiä tässä naisten koulutuksessa. 1900-luvun alkupuolella vielä valtion virkaankin piti anoa eri vapautta sukupuolestaan, kunnes sekin sitten poistettiin. Mutta tässä pitää sitten sanoa vielä se, että oli aivan normaalia se, että jos työssä oleva nainen, kun hän meni naimisiin, tai viimeistään, kun hän sai lapsen, niin silloin ulos työpaikasta, vaikka ei olisi itse halunnut, niin työnantaja sanoi irti, että naimisissa olevat naiset eivät käyneet kodin ulkopuolella työssä, paitsi työväenluokassa, jossa oli pakko. Mistä tämä johtuu? Semmoinen käsitys jollakin tavalla, että naisen paikka on kotona. Mm. Siis semmoinen vuosituhantinen käsitys, joka ei suinkaan, niin kuin tässä on nähty, niin pidä paikkaansa, että naisethan tekivät töitä pelloilla ja navetoissa ja missä tahansa ja piikoina ja muuten, mutta tämä oli nimenomaan niin kuin ylempien luokkien käsitys naisen asemasta. No, kaksi merkittävää vuosilukua tavallaan mä tässä sanoisin vielä tässä naisen kehityksessä, naisen aseman kehityksessä on 1830, jolloin vihitty vaimo, siis naimisissa oleva nainen, niin hänestä tuli täysivaltainen. Sitä ennen hänen aviomiehensä oli ollut hänen edusmiehensä. Että saattoi olla niin, että nainen tuli täysi-ikäiseksi 24-vuotiaana, perusti vaikkapa pienen lyhyttavarakaupan ja meni naimisiin sitten 28-vuotiaana. Ja sitten hän ei enää ollutkaan täysivaltainen, niin hän ei voinut allekirjoittaa taloudellisia sopimuksia. Että se oli kaikki, siellä ymmärrettiin, että se on täysin naurettavaa. Ja se nyt sitten pystyttiin hoitamaan kuitenkin säädyllisessä, aika nopeassa järjestyksessä, että toistakymmentä vuotta itsenäistymisen jälkeen, aika nopeasti kuitenkin. No, toinen sellainen suuri vuosikymmen suomalaisen naisen historiassa on sitten ollut 80-luku, jonka olen itse elänyt. Ja se on semmoinen, jota varmaan tullaan myöhemmin tutkimaan aika paljon, koska silloin tapahtui todella paljon, että mä voin aloittaa sen sillä, että 84 ilmestyi Eevan tyttäret, mun teokseni eurooppalaisen naisen historiasta, joka meni nimenomaan ruohonjuuritasolle. Ihan tavalliset naiset luki sitä, ei tarvinnut olla naisasianainen eikä mitään. Se oli siis mielenkiintoinen kuvitettu historia. No, sen jälkeen sitten hyvin nopeasti tuli naispappeuslaki, jota oli siis 20-30 vuotta yritetty saada läpi. Sitten tuli sukunimilaki, ja sen mä muistan, että se oli tosi kova paikka, kun mä kävin aika paljon luennoimassa silloin, että jossain Jyväskylästä pohjoiseen mulle huusi joku mies sieltä yleisöstä, että kun minä siitä virtasia, niin ne ovat virtasia, muuten ne ovat äpäriä. Se oli todella omituista, kahjon tuntusta juttua kokonaan, kun mitätön asia sinänsä.
No sittenhän tuli myöskin tasa-arvolaki viimeisen 1989 viimeisenä Pohjoismaista. Ja mä muistan, että ei harva asia on mua niin paljon ottanut päähän kuin tasa-arvolaki. Se, että kun meillä perustuslaissa sanotaan, että Suomen kansalaiset ovat tasa-arvoisia, niin sitten pitää säätää erikseen laki, jossa nimenomaan sanotaan, että toinenkin puoli kansalaisista on tasa-arvoisia. Mutta pakko oli myöntyä tähän, vaikka kuinka otti päähän. Mutta tämän naispappeuslain tiimoilta, niin mä kysyisin sulta, että miten sä aloitit? Mistä tuli mielesi? Kerro kaikki. Se on pitkä tarina kertoa kaikki, mutta aika mielenkiintoinen polku se on ollut, eikä ihan helppo. Että mä olen taustaltani tämmöistä esikoislestadiolaista herätysliikkeestä, joka suhtautuu kielteisesti naispappeuteen. Ja mulla niin kuin molemmilta puolilta suvusta tulee tämä herätysliike, ja se uskonto on ollut niin kuin siinä arjessa läsnä vahvasti. Mutta mä lähdin sinne lukioon, ja mä rupesin lukioaikana mietin, että mitä mä haluan isona tehdä. Ja uskonto ja historia on ollut mua aina niin kuin eniten kiinnostavat aiheet koulussa. Ja mä ajattelin, että no näitä mä haluaisin lukea lisää. Ja sitten mä ajattelin, että no teologia olisi kiinnostavaa, mutta sitten mä sain kovin, niin kuin, kovin paljon sitten siitä herätysliikkeestä sit, niin kuin tämmöistä negatiivista palautetta. Niin, kyllä, että kovin varoiteltiin ja pelättiin niin kuin mun puolesta, että mulle käy siellä huonosti, tai sitten toisaalta niin oltiin lähettämässä, että no menee nyt sitä oikeata oppia sinne julistamaan niin kuin tiedekuntaan. Ja se oli iso askel lähteä opiskelemaan teologiaa, mutta mä ajattelin, että musta tulee opettaja. Ja se jotenkin hyväksyttiin, että opettajaksi asti voi opiskella, mutta ei papiksi. Ja se oli niin kuin itselle semmoinen, että no, maailma oli aivan uusi ja vieras, eikä ollut ketään sellaista ihmistä entuudestaan suvussa tai niin kuin ystäväpiirissäkään, joka olisi osannut kauheasti kertoa, että mitä se yliopisto-opiskelu on. Että sillä lailla lähti niin kuin jotenkin tuntui, että vähän tienraivaajaksi sinne. Niin kuin, joo. Mutta se oli kiinnostavaa, ja sitten mä päädyin kesätöihin seurakuntaan, ja olin sitten kesäteologina yhden kesän, ja se oli mulle vahva kokemus siitä, että seurakunta on kyllä oikeasti se paikka, jossa mua tarvitaan. Ja sen jälkeen niin kuin mä aloin sitä hiljalleen, niin kuin se alkoi kypsyä minussa se ajatus, että no, voisinko sittenkin työskennellä seurakunnassa. Sitten mä en koskaan päätynyt, kun se teologisessa menee sillä tavalla, että kaikki päätyy niin kuin yleiselle linjalle opiskelemaan. Ja sitten pyritään erikseen sinne opettajalinjalle. Niin mä en sitten lopulta koskaan pyrkinyt sinne opettajalinjalle, vaan sitten opiskelin sitä yleistä teologiaa. Ja koko ajan oli semmoinen vähän arka mieli, että mitähän tästä tulee, että onko minusta niin kuin papiksi ja miten se, niin kuin se mun sukuni ja ystäväni ja kaikki lähipiiri, miten he ottaa tämän vastaan. Ja on tämä oli myös heille iso kasvun paikka, ja monet keskustelut on tästä käyty. Mutta mä oon kokenut, että tämä on myös tuonut hirveän paljon hyvää. Että on käyty myös hyviä keskusteluja, ja sitä kasvamista on tapahtunut paitsi minussa, mutta myös niin kuin mun ympärillä ihmisissä. Että se on ollut aika jännittävä, välillä aika pelottavaakin, mutta myös hieno matka. Ja sit mä oon saanut niin kuin kokea sen, että on oikealla paikalla ja tässä mua tarvitaan. Kun sä opiskelit, niin oliks teologisessa tiedokunnassa, mikä oli sukupuolisuhde? Oliks enemmän miehiä, naisia? Vai? Aika lailla puolet ja puolet. Aa. Joo. Et silloin kun mä opiskelin 60-luvulla... Mä oon myöskin ollut teologisessa tiedekunnassa opiskelemassa kirkkohistoriaa, koska musta oli aivan välttämätöntä, että kirkkohistoriaa täytyy tuntea Euroopan historiaa, niin ei ollut paljon naisia. Se oli kyllä hyvin, ja kaikki tietenkin opettajiksi, lehtoreiksi opiskelivat, paitsi sitten ne muutamat historiaopiskelijat, jotka oli siellä. Päätetään tämä yhteinen hetki pienen hartauteen. Luen psalmista 139. Herra, sinä olet minut tutkinut. Sinä tunnet minut.
missä olenkin, minne meneenkin, sen sinä tiedät. Jo kaukaa näet aikeeni. Kuljen tai lepään, kaiken olet mitannut. Perin pohjin sinä tunnet minun tekemiseni. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päivän jo luodut. Kuinka ylivertaisia ovatkaan sinun suunnitelmasi, Jumala, kuinka valtava onkaan niiden määrä. Jos yritän niitä laskea, niitä on enemmän kuin on hiekan jyviä. Minä lopetan, mutta tiedän, sinä olet kanssani. Ihan jokainen kaipaa rakkautta ja hyväksyntää, että saisi kokea olevansa tarpeellinen. Kaipaamme elämän mielekkyyttä ja sitä, että voimavarat ja vaatimukset olisivat kohtuullisesti suhteessa toisiinsa. Isot kysymykset ovat aina läsnä meidän jokaisen elämässä. Mikä merkitys minun elämälläni on? Mikä jälki minusta jää? Mitä varten elän? Joissakin hetkissä ne nousevat esiin niin, että ne vaativat jotain vastauksia. Oman äitini muistisairaus on laittanut minut pohtimaan ikääntymistä ja sen myötä näistä Jesajan kirjan sanoista on tullut minulle tärkeät. Jesaja kysyy, unohtaako äiti rintalapsensa? Unohtaisiko hoivata kohtunsa hedelmää? Vaikka hän unohtaisikin, minä en sinua unohda. Ja Jumala lupaa, käsieni ihoon, minä olen sinut piirtänyt. Vaikka elämässä kävisi niin, että unohtaisin rakkaimmat ihmiseni, en enää tuntisi enkä muistaisi. Jumala muistaa minut ja heidät. Kaikenlaisissa kipeissä hetkissä, kun joutuu kokemaan, että ei saa tarpeeksi turvaa toisista ihmisistä, saa muistaa sen, että Jumala on kaikkivaltias. Jokainen meistä kokee epäonnistumisia, pettymyksiä ja riittämättömyyttä. Ehkä se riittämättömyys on juuri meille naisille läheinen tunne. Kuitenkin Jumalan viesti on meille kaikille. Sinä riität. Olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, niin Jumalan rakkaus pysyy. Meillä jokaisella on lupa katsoa itseämme armollisesti, Jumalan silmin. Hyväksyä itsemme tällaisina, keskeneräisinä, vanhenevina, epävarmoina. Elämä ei ole kuin pieneltä osin meidän hallinnassa. Silti meidän tehtävämme on etsiä oma paikkamme ja tehtävämme tässä hetkessä. Käyttää niitä lahjoja, joilla meitä on siunattu. Luottaa, että se riittää. Jakaa hyvää. Kasvaa sellaisiksi ihmisiksi, niihin mittasuhteisiin, jotka meille on annettu. Emme ole yksin, vaan saamme turvautua Jumalaan. Kiitos kaikista rohkeista naisista, jotka ovat ylittäneet näkymättömiä rajoja ja murtaneet ennakkoluuloja. Jumala, tiedät elämän tilanteet, joissa tänään olemme. Huolemme ja kaiken sen, mikä antaa iloa. Rohkaise meitä löytämään itsemme ja tehtävämme tänään. Rohkaise rakastamaan. Aamen. Kiitos Kaari tästä mahdollisuudesta, että saatiin tulla tänne vierailulle ja viettämään tätä naisten päivää yhdessä. Kiitoksia. Musta oli hauskaa, että te tulitte tänne käymään ja hyvää naisten päivää kaikille. Kiitos.